Tässä on hyvä esimerkki, pitää oppitunti siitä, kuinka auto saatetaan takaisin tielle. Tämä esimerkki näyttää hyvin, kuinka sitä ei pidä tehdä. Aikaa tuhraantuu luvattoman paljon. Nyt kun olisi oikein lähdetty tämä auto nostamaan tielle, niin se olisi jo menossa. Ainoa tapa saattaa kardaanivetoinen auto takaisin tielle on nostaa sen kevyt perä ensin tielle, jolloin se pääsee itse vedättämään itseään pois sieltä. Nyt kun kaikki tuuppivat sivusta ja yrittävät suorastaan kaataa tämän auton kyljelle, eihän tästä mitään tule. Kaikki nostajat ovat juuri siellä, missä ei pitäisi olla. Kukaan ei ollut perässä nostamassa perää tielle. Auto saatetaan siis parhaiten tielle nostamalla sen perä ensin tielle, jolloin auto pääsee itse vedättämään itsensä sinne tielle ja paksi huulee ja paanalle. Kun siis olet rukkaset kädessä seisomassa pätkän varrella, niin varmistu, että takaa ei tule ketään päälle ja sitten nostatte auton perän tielle. Katsotte, että kuljettaja pitää pyörät suorassa ja näin auto on saatettu kaikista nopeimmalla tavalla tielle. Tässä esimerkissä ei ole päätä eikä häntä.